kerran. Johanna, sä tehtiin kerta hei tuolla maskaran fani, vaikka et sä sitä aikaisemmin olisi ollutkaan. No miltä tuntuu nuo vetimet ja vermeet päällä? Joo, ihan kiva. Mitä jos Johanna haluaa nyt välttämättä nämä lasit vielä kotia olla tästä lähtien joka päivä ne päässä, niin annatteko te? Joo, no kyllä, siis jos tälle lupaa ihan pitää niitä joka päivä, niin totta kai lähtee. Se on silloin semmonen kunnianosoitus, että... Lupaat sä? Joo. No niin, se on sitten pidettävä kerran telkkarissa lupaa. Ei, kerro lyhyesti, että kuinka sä tulit voittaneeksi tämän kilpailun, eli missä sä otit osaa ja mitä sun piti ruksittaa ja täyttää? Nurmijärven K-lähekaupassa, en mä kyllä muista mitä siinä piti ruksia. Hyvä Nurmijärvi! Jee! Mutta ootte koko linja-autollinen Nurmijärveltä, eiks näin? Ja tänään te päästä ajaa sitten mikroautoilla. Ootte sä ajanut koskaan mikroautolla? Jännittääks on? Joo, vähän. Tiedät sä missä mikroautolla ajossa tarvitaan sitä voimaa kaikista eniten? Tiedät sä? Ratin vääntämisessä vissiin. Ratin vääntämisessä eli ruista ranteissa. Oletko ajanut koskaan mikroautolla? Kyllä. Kerran on tehty ja kuule tänään aion kaikki teilata sieltä tieltä. Joo. Kuule minä näytän. Ootko saanut? Joo. Stimun kanssa ajanut ja Stimillä löhkis etyhämmäs siinä hösselissä. Et tuota... Nyt se on muovi. Se on muovi paikka, mutta se on aika kaunis. Kaikilla julkisnaisilla pitää olla kuoret hampaissa tai ei ole mitään. No milläs mielin sä lähdet ajaa heidän kanssa? Joo, ihan hyvä. Haluaisitko jotain esitellä jotain kavereita tuolta? Joo, ne tosta etuun. No mennäis käymään, tuu. Näytäs. No niin, sulla on tämmösiä porukkaa täällä. Joo, ala sitä esittelemään. Tässä on mun paras kaveri Satu. Paras kaveri Satu? Joo. No niin, terve Satu. Joo, moi. Joo, tässä on sit Tiina ja Hein ja Kata. No niin. Hei, jos te haluatte jotain sanoa, niin sanokaa, niin mä tuon tän mikin. Joo, mä lähetän himaa terveisiä. No, lähetä. Terveisiä. Terveisiä. No niin, oliko sulla jotain sanomista? No ei. Ei ollut. No, puhukaa sitten myöhemmin, jos tulee jotain mieleen. Pitäkää hauskaa tänään sillä mikroautolla ajossa. Me lähdetään katkolle ja sitten me jatketaan myöhemmin. Toinen maskaran kappale luvassa tänään sitten vähän myöhemmässä vaiheessa. Ja tottahan toki sitten jutellaan vielä maskaran kanssa vähän lisää. Että semmonen niinku haastattelu. No annetaan tää aplodit vielä. Kaikille meille, kun mä oon tullut. Se on mikä se on. Joo. Löiden tekemään.